No, mä ajattelin, jos tuohon... Olisiko 7500 tuommoinen hyvä? Välietappi taas. Niin joo, Tampereella on paljon busseja, niin meidän pitää bussiliikennettä jossain välissä alkaa laittaa. Mutta en mä usko, että siihen vielä on niin paljon tarvetta. Mutta mitä me voitais tehdä, niin olis... Pistää korkeakoulut. Taas oikein hyvä paikka tosta. Ehkä tonne noin. Pitäis kattaa aika hyvin aluetta. Luulisin. Joo. Noin. Tulla. Näyttävi hyvältä. Noin. Liikenne sujuu oikein hyvin. Hienoa. No, täällä on aina jotain ruuhkia. Mutta mitäs ne... Mitäs te tyypit nyt? Sähläätte siellä. Elikkä... käännytte tonne noin. Menette tuonne. Okei. Okay. Eli täällä on tämmöstä pikku pullonkaulaa. Joten mun pitäisi oikeastaan niinku lisätä tonne päin aluetta, niin mä saisin sitä hommaa korjattua. Ostetaan nyt toi tosta. Noin. Näyttäisi hyvältä. No sitten me pistetään tuosta vähän basics lenia vaan. Noin. Lisätään motaria vähän vaikka. Okei, tää on vähän hölmösti tehty tää. Tää highway-systeemi tossa. Mä en nyt kauheasti pidä siitä. Joten mä ajattelin, että mä tekisin vähän tämmöistä juttua. Okei, vähän omalaatuista. Eli me mennään maan alle. Slope too steep. Perhana. Niin kokeilas nyt uudestaan tosta. Noin. Noin. Ja vedetään tollain ja ei tarpeeksi rahaa. Perhana. Sitä pitää odottaa vähän aikaa vielä. Ja pitäisi aika hyvin korjata tuota, mitä mulla tässä on ongelmana. Eli noin. Katsotaas, miten porukka alkaa tätä käyttää. Ei oikeastaan ollenkaan. No mikä siinä nyt on niin kamalaa? Niinku... Oho! Nythän mä sen ymmärrän. Eihän ne tonne oikeastaan kaikki halunnutkaan mennä, vaan ne halus mennä tänne. Joo. Katsotaan, jos me tuolta saatais jatkettua vähän. Vaikka tollaan. Enough money. Rahnaa haluisin. Nollain. Sitten. Joo, se toimii hyvin. Tosi hyvin. Varmasti. Joo. Näyttäis ne olevan kiinnostuneita tosta nyt vähän. Tän pitäis se ehkä alkaa tosta sitten vähän selkeneen. Joo. Sitten liikenteen pitäisi vähän lisääntyä kanssa, kun saadaan toi tosta pois. Mutta saapi nähdä, miten se nyt menee. Tietenkin helpompi olisi ehkä ollut tehdä ihan
Vaikka tollain. Taikka tollain. No. Noin. Osaitteko käyttää sitä nytte? Minne te olette menossa? No. Tuonne. Tämä on vähän hölmöltä tuntuva järjestelmä. Tää koko esitehty moottoritie tossa. Mut se näyttäis nyt toimi on ihan suhteellisen hyvin. Luulisin. Mä en itekään koskaan ollut kauhean hyvä näitten moottoriteiden kanssa. Eiköhän siitä se tyydy. Joo, nyt. Mutta nyt meillä on semmonen, että meillä alkaa raatoja tulee, niin meidän pitäisi asiaa vähän hoitaa kuntoon tosta. Pistetään taloja taas nuri. Noin. Saadaan kuolleet tonne hautuu maalle. Eikä ne olla mädäntyyn tuolla niin kauheesti. Noin. Olis 4500 asukasta melkeinpä. Joten eiköhän lisätä sitä määrää vielä vähän sen. Vähän sen tekemälläisen. Perhän täällä on näitä. Okei. Virtalinjoja vähän miten sattuu, että kuka hemmetti niitä on tuonne laittanut ympäriinsä. Ehkä tollaite. Joo, se on tosi nätti taas. Ei mitään ongelmia. Joo. Saamaritta. Pien asutusta. Sitä saa laittaa niin hemmetisti, että saa jotain merkityksellistä väestöä edes laitettua tänne. Joo, näyttää. No, osa näyttää suht suomalaiselta tollanen. Pihapöytiä, kun on mummon mökkejä 70-luvulta. On me tommosia varmaan nähdä, mutta tää taitaa enemmän on jenkkityylistä. No. Pitää laittaa uusi tämmönen cinematikki pyörii. Oi. Katsokaa, kuinka kauniisti tuo meidän liikenne pyörii tässä. Oi, ei minkäänlaisia jumeja. Missään päin kaupunkia. Kaikki se on rasvattu. Kyllä, nättiä on nättiä. Elikkä joo. Ja näyttäisi menevän oikeastaan aika hyvin. Ainoa mistä mä nyt en kauheasti pidä tässä meidän järjestelmässä on se, että me joudutaan laittamaan näitä palveluita vähän turhen tiuhaan meidän liikennejärjestelyiden takia. Joo. Lisäskö toi meidän populaatiota paljon yhtään? Ei. Hitto. Voi low densi. En pidä tästä yhtään. Lisää vain luulisin tuollain. Saa korjattua sitä sitten, kun saa vähän kiinteämmäksi tätä. Tässä noin. Jos näillä vetäis nää linjat paremmin. Tuollaan. Mistä ne? No. Ei näyttäisi toimiva. No. Tuolta vedetään vielä tuonne noin. Eikö meillä ollut muuten tätäkään yhdistetty varmaan. Jos koritaan se pikku puut tosta. Tulla menee mun tuonne. Häh? Mä en oikein
menisi tollaan. Joo, kai se toimii. Elikkä nyt me voidaan tästä vähän mahdollisesti tiputtaa näitä turhia virtalinjoja tieltä. Noin. Eikä se toimi. Varmaan. Luulisin. Nyt on 770 populaatiota. Hmm. Joo. Elikkä... Tässä oikeastaan taas jälleen kerran lisää lääniä ottaa tuosta talteen, mutta en voida tällä hetkellä enempää napsia. Oli mulla se joku modikin, millä sai niinku vapaammin noita ostettua, mutta niitä ei täällä olla asennettu tällä hetkellä. Heiltäs tulee. Näin. Joo. No, virrejä kyllä nyt tässä toimii suhteellisen hyvin. Meillä alkaa olemaan aika iso lääni täällä jo. Tämä voisi oikeastaan sitten muuttaa ainakin osa tosta niinku vähän medium density rakennelmaksi. Saatais tilaa vähän säästettyä. Joo. Sitten bisneksiä vähän. Meidän pitikin tätä jossain vaiheessa tää bisneshommaa tehdä, mutta vähän unohdin tehdä sitä. Tässä korjataan puute heti. Heti miten tuollain. Täs näin. Sinä tässä toivoo. Ei pitäisi enää porukan vinkua kauppa-alueista. Niin paljon ainakaan. Meillä on suurimmaksi osaksi ne ongelmat ratkottu tossa. Mitä vedetään tosta noin? Ei ehkä mikään kaikkein siistein kaupunkidesigni, mutta mä heitän ne kaikki myöhemmäksi, koska mä voin. Tulla näitä rautateitä joo. Perskele. Mä teen vedetään tosta tuon silta ylös. Noin. Noin. Jotkut onnekkaat saa mennä tänne asun. Okei, luksusaluetta. Ei tää todellakaan oo mitään täysin satunnaista rakennusta. Kauniilta näyttää. Noin. Kautolla. Noin. Toi tosta loppuun. Niin sinne pitäis tulla uutta väkeä sitten suht nopeesti. Ja tää ei me oikeastaan minnekään. Kyllä sitten saada sillä tehtyä sitä. Mä oon sitten vedettyä tonne noin. Se toimii. Lisää asunnoita. Näin. Lisää rikollisuutta. Tässä oikeastaan melkein tuplata meidän nykyinen populaatio tossa. Aika nyt liitää tosta eteenpäin. Luulisin. 5000. Noise. Okei. Okay. Mä ajattelin kanssa, että me laitettais jonkinlaista viihdytysaluetta tonne. Mm-hmm. Joo, ja tää ei tuu olemaan se lopullinen ratkaisu. Lopullinen ratkaisu. Joo. Sitä tulee enimmäkseen sitten loppupeleissä enemmän nää
asutusta ja sitten bisneskiinteistöä. Kunhan me nyt saadaan tätä paikkoja vähän avattua. Ja ennen kaikkea saada niitä isompia residentiaalirakennuksia tänne pystyyn. Se pitäisi sitten olla aika hyvä. Joo. Liikenne rullaa. Ja aika saisi rullata vähän nopeampaa. Netisti tykkäisi tulla noita ihmisiäkin asuun tänne. Pääseekös meidän ruumishuolto muuten hyvin tonne? Ei. Se on ongelma. Tosta noin. Korjataan asia. Elder care. Joo. Se on ihan hyvin nyt toistaiseksi. Meillä on vielä pieniä häivealueita, mitkä meillä on laitettu. Vettä oikein lukee. Se pitäisi toimia nyt mullisin. Ja meillä on vieläkin vähän ongelmia tossa. Joten meidän pitää tehdä semmoista, että meidän pitää lisätä meidän vesikapasiteettia. Ja sitten meidän pitää vähän dumpata vettä lisää tonne noin. Tossakin olisi kyllä nätin näköinen järvi. Pistetään sekin täyteen jossain välillä. Mut joo. Pyhäjärvi alkaa olla nätissä kunnossa. Tosi. Joo. No. Work in progress. Joo. Okei. Okay. Mä en ilmeisesti yhdistänyt tätä putkilla vielä, joten korjataan se pieni ongelma tossa. Noin. Täällä sama juttu. Noin. Niin, nyt me saadaan tässä melkein kaksi kertaa noin vettä, mitä meillä oli aikaisemmin. Ja meidän budjetti näyttää vieläkin aika hyvältä. Okei, 4,5 tonnia joo. Saattaa kasvaa jopa 5 tonniin mahdollisesti. Mahdollisesti. Ja me vaan otetaan lisää ja lisää rahaa meidän kirstuihin. Jopa sen verran, että me voitais tehdä näin konservatiivinen homma ja tiputtaa ehkä ihan hitusen tätä veroprosenttia. Noin. Tuo näyttäis oikein hyvältä. Joo. Sitten. Täällä meillä olisi kyllä rakennustilaa aika hyvin. Joten mitäs tollaan? Meillä on tossa OK-talo. Hyvin saadaan tonne. Noin, sinne saadaan paljon enemmän rakennusta pystyy. Sitten tehdään nää normit huoltohommat. Pärjätään yhdellä putkella noin. Noin. Se on hyvin yhdistetty. Mainiota. Ja meidän tämä koko kaupunki on liekeissä. Tuommoisia pikkuonkelmia. Pikkuonkelmia. Joten vaikka tuo on. Miten se toimii? Sitä on. Iso paloasema. Joo. Aika saisiko mulla mennä tässä pelissä ihan pikkusen vielä nopeammin. Nyt on oikein hyvä. Joo, ja tää on ihan täysin ratkottunut. Ei näyttäisi olevan oikeastaan minkäänlaista ongelmaa. Kaikki menee mainiosti. Ei ole minkäänlaisia liikennetukoksia oikein missään.
Katsokaa, kuinka sulavasti tää menee. No, tässä on aika pientä, mutta se toimii aika hyvin. Siihenhän voisi vielä optimoida. Oikeastaan sillä lailla, että pistäisi sillan tosta yli. Saisi vielä enemmän tota nopeutettua. Joka mä oikeastaan taina tehdäkin nyt. Eli osasta paikasta voisi mennä niinku tonne päin. Tää no. Nää taitaa mennä pääasiassa suoraan kyllä. Mutta pistetään tuonne tommonen ylikulku tosta. Noin. Ja mitäs jeesiä vähän asiassa. Luulisin. Mutta nämä saamarin pösille tykkää vieläkin mennä vähän tonne päin. Tehdään se noinkin nerokas. Joo, ja tosta vielä yksi suuntainen. Tehdään. Noin. Noin. Nyt sen pitäisi mennä oikein sulavasti. Kunhan me tehdään vielä tämmönen pikkuinen homma. Noin. Noin. Katsokaas tuota. Katsokaa. Kaunista. Olen varsinainen nero, vaikka sen niin itse sanonkin. Nyt en enää 1000 pitäisi saada vähän populaatiota lisää tonne. Ja se saattaa se ehkä tulla ihan tostakin. Kun me vähän saadaan tätä vielä loppuun asti pistettyä. Vaikka näin. Eikö se näyttäisi ihan hyvältä? Tuollaiten. Noin. Kaunista. Hyvin, hyvin kaunista. Ja sitten me vain odotetaan, että päästään seuraavaan milestoneen. Joo, tää on niin, onkin niin suomalaista rakennelmaa, että no ei kyllä yhtä. Ja viinitarhojakin meillä täällä on. Ei hemmetti. Emme ihan tommosta ajatellut. Tää ei näytä oikeastaan yhtään Tampereelta vielä, mutta eiköhän se jossain välissä. Ehkä. Kunhan me vähän saadaan avattua näitä paremmin tossa. Joo. Elikkä meillä on muka vieläkin sähköongelmia jossain päin. Miten se on mahdollista? Jaa. Joo. Sähkön tuotantoa pitää vieläkin lisätä. Joten ei kyllä öljyä. Pistetään ihan hiiltä vaan. Vaikka tollaan. Ja sitten yksi, mitä mä haluaisin katsella, olisi ihan toi industrial sitten, olisiko meillä hiiltä täällä tai mitään tommosta. No, öljyä meillä ei taida olla oikeastaan missään mahdollisesti. Katsotaan ihan huvikseen tosta. Joo. Ei meillä ehkä taida olla minkälaista erityistä tuommoista resurssia täällä. Joo. Katsotaan miten rakentuu. Pitää nyt vaikka poliisiasema tänne kuulutaan, että tätä rikollisuutta kerääntyy aika hemmetisti tänne. Tuon pitäisi auttaa tilannetta. Noo.
Tämmönen jätehuolto meillä on vähän. Miten on? Joten yksi mikä voisi auttaa on, että me laitetaan tästä vähän uutta tietä mahdollisesti tonne. En mä tiedä auttaa kun toi paljon, mutta laitetaan nyt. Ei näytä kyllä kukaan käyttävän sitä, mutta... No se oli vähän hölmä idea. Sille melusaastetta vaan mitä täällä on? Joo, melusaastetta. Niin joo, kun meillä on nää tuulivoimalat tässä ihan vieressä. Pitäis sitä vähän korjata. Mäkin, kun tossa on tommonen oikein tuulinen alue, niin mä tykkäisin enemmän siihen laittaa tuota. No, tässäkin on aika hyvä. Sitten lisätään meidän tuulentuotantoa tuonne päin ja sitten me voidaan toi nykyinen tosta laittaa maan tasalle, niin porukka ei valita siitä niin paljon. No, se pitäis toimia suhteellisen hyvin. Virran pitäisi vielä kulkea. Koko kaupunki ei oo. Näyttäis menevän sillä lailla. Oikeastaan me voidaan tällä hetkellä jo nää turhat virtalinjat täältä ottaa pois. Se menee tän koko asuinalueen läpi muutenkin. Nää on vähän turhia tässä vaiheessa. Ehkä voikin tuosta noin. Siinä on tilaa taas hyvin. Okei. No, 6900 meidän väkiluku. Vielä pikkusen meidän tavoitteesta. Tarviiko tänne lisää tota jätettä? Pistää vaikka kierrätyskeskus. Katsotaan miten se toimii. Toimiiko se edes yhtään? Joo. Asuinrakennuksille meillä on aika huutava tarve täällä tällä hetkellä. Laitetaan sitä lisää. 105 tonnia kertynyt. Ei paha, ei paha. Ja vielä vähän sen lisää. Joo, ja toi tosta hemmettiin. Joo. Noin. Porukka tykkää vielä vähän enemmän. Ja meillä pitäisi olla tarpeeksi virtaa. Just. Joo. Mutta syvältä. Joo, nää roskaongelmat on aina vähän ikäviä. Vaatii niitä roska-autoja niin hemmetisti. Joten lisätään sitä vähän. Noin. Ehkä terveydenhuolto on vähän lisää budjetointia. 7100. Nousee nopeaan. Väkiluku meinaa. Mutta vielä enemmän olisi tarvetta suuremmalle määrälle tontteja. Haukataas nyt sekin ongelma ja vedetään tosta kunnolla vaan. Noin. Vaikka tollain noin. Tästä vielä yksi viiva vedetään, niin se pitäisi olla aivan tarpeeksi hyvä. Käytetään se asuinalueella. Noin. Noin. Näyttäisi omiin silmiin oikein hyvältä. Kunnon kosmyrskyt meneillään. Noin. Ja meidän tavoitteen pitäisi rikkoutua aivan juuri. Sitten me päästään vähän uudistamaan tätä meidän lähiötä täältä vähän suurempaan. Suurempi, enemmän tiiviiseen pommeliin. Meidän kaatupaikka on täynnä. Siitähän se ongelma tulikin jo.
Joten pistetään suus kierrätyskeskus vaikka tänne näin. Mites toimii? Eikä. Jop. Mites tää on? No kyllä meillä siihen on rahaa. Ei se maksa paljon mitään. Tossa. Sekin vaatii vettä. Meistä. Ja siinä olisi meidän tavoite. Joten eiköhän se olisi siinä. Morjesta ja nähdään seuraavalla kerralla.